Ollaan keskellä kesää ja, ja mä toivon, että mahdollisimman moni teistä kuulijoista niin on tällä hetkellä niin sanotusti lomamoodissa, eli, eli, levon äärellä. Tässä on kesäkuun alkuviikkoina on, on jakanut uskon tulosta ja näystä ja evankelioimisesta ja vainotuista kristityistä ajatuksia. Ja helposti o, ollaan niinku tekemisen äärellä, mutta, mutta mä toivon, että tänään voitaisiin ollakin levon äärellä. Ja tota, jaan yhden ajatuksen, jonka työntekijäseminaarissa täällä jaoin, mikä oli mulle jotenkin semmoinen hauska, hauska tota, vertauskuva. Leikkasin tuossa helmikuun loppupuolella niin yhden ihan pienen peukalonpään kokoisen kirsikkatomaatin siivuiksi ja, ja tota, viimevuotiseen tapaan asettelin ne multaan, multaan itämään. Ja, kuinka ollakaan semmoinen parisenkymmentä taimea semmoisesta pienestä kirsikkatomaatista syntyi jälleen kerran. Ja, siinä sitten kun niitä koulin, koulin tota vähän erilleen toisistaan, niin laitoin osan, mulle ei ollut vanha, vanha tota edesmennyt mummuni opetti, että maitopurkin puolikkaisiin on hyvä istuttaa tomaatteja, mutta mulle ei ollutkaan tyhjiä maitopurkkeja tarpeeksi, niin laitoin osan sitten semmoisiin niin puolikkaisiin vessapaperirulliin ja multaa sisälle. Ja ihan samat taimet samaan aikaan samasta kirsikkatomaatista. Ja noin puolet, puolet laitoin tota muutaman sentin halka sieltä oleviin rulliin ja sitten puolet niihin maitotölkkeihin. Ja, ja kuinka ollakaan, kun ne sitten siinä samalla ikkunalla itivät, niin, niin, ne taimet, jotka oli, jolla oli nelinkertainen määrä multaa ympärillään, niin nehän kasvo vauhdilla. Ne oli kuukauden päästä, niin ne oli jo parikymmentä Mutta ne taimet, joita ihan yhtä lailla kastelin ja joilla oli ihan yhtä lailla multaa kuitenkin tarpeeksi, niin ne oli puolet, jos ei kolmasosa niistä isommista. Ja mä mietin, että mistä ne tietää, että niiden ympärillä ei ole tilaa kasvaa. Että et mistä se kasvi, se pieni, jolla on aivan siis muutamien millien pituiset semmoiset hentoset juuret, kun ne sinne istutetaan, niin mistä se tietää, että et se, se nyt ei ole tilaa kasvaa? Ja, ja mua se puhutteli siksi levon näkökulmasta, et, että lepo ja jotenkin semmoinen uudistuminen ja kasvu, mitä mä että levossa tapahtuu meissä niin automaattisesti, niin se tapahtuu vain, jos on tilaa. Ja sitä pitää olla tarpeeksi sitä tilaa ympärillä. Se on helppoa nyt tietenkin lomamoodissa, että toivottavasti sun lomalle ei ole ängetty minuuttiaikataulua eikä 100 000 puutarhajuttua eikä tota niin, monia juhlia ja kaiken näköistä semmoista, joka, joka, ikään kuin pienentää sitä sun, sun elintilaa lomalla. Mutta yleensäkin, loman jälkeenkin, niin voitaisiko me pitää huoli siitä, että meillä on ympärillä koko ajan se tarpeeksi iso tila, sitä ravitsevaa niin kuin, ravitsevaa tilaa, jossa me voidaan kasvaa, jossa Jumala voi tehdä jotain uutta meidän elämässä. Rukoillaan. Kiitos, niin kuin, että niin kuin nämä tomaatin taimet, niin, niin Herra, sulla on, sulla on sitä ravitsevaa multaa, multaa meidän ympärille antaa ihan niin paljon kuin koskaan halutaan. Ja pyydän, että pysäytä meidät nyt tästä lomalla, loma-aikana, kesäaikana. Pysäytä meitä paikoilleen, jotta sitä tilaa voisi syntyä. Älä anna meidän täyttää meidän elämää tekemisellä ja touhuamisella, vaan anna meidän olla, olla niin kuin Maria sun jalkojen juuressa ja, ja niin kuin kuunnella, kuunnella, sun sanaa ja mitä sä puhut. anna meille sitä aikaa hengittää ja, ja, tota, ja jotenkin nähdä meidän ympärille jotta sitten uuttakin voisi kasvaa. Kiitos, että se on täysin mahdollista ja, ja kiitos, että sulla on paljon, paljon niin annettavaa, paljon kasvumahdollisuuksia meille. Jeesuksen nimessä. Aamen.